Hei vaan kaikille ja kiitos, että pääsitte paikalle. Haluan nyt ylpeänä esitellä mullistavan ja uraa uurtavan hankkeen. Tavoitteenamme on saada Ikaalisten kaupungin kauniille tonteille sekä mahtaville palveluille runsaasti uusia käyttäjiä. Hankkeen sloganin pihistimme Ikaalisten kylpylältä. Meillä tehdään uusia ihmisiä. Niin. Häntä me on kutsuttu Pasiksi. Ja häntä me on kutsuttu ihan vaan Pirkoksi. Taitaapi Pirkko olla myös pieniin päin. Pasi ja Pirkko tykkäävät asua rauhallisessa, luonnonkauniissa ympäristössä. He arvostavat, että palvelut ovat lähellä ja että harrastusmahdollisuuksia löytyy joka lähtöön, koko perheelle. Ja tässä on Rane. Rane on sinkkumiehiä. Ja Rane taitaakin olla kumppanin haku päällä. Rane tykkää myös kulttuurista ja musiikista. Ja kuten huomaatte, Johan alkoi tanssi alkaa vipattaa. Ja tuolla osastolla valmistuukin iso joukko muita nautiskelijoita, jotka tykkäävät rentoutua. Ja sitten on tietenkin opiskelijat ja eläkeläiset. Olemme näin ollen luoneet koneiston, joka tuottaa kaupunkimme täyteen täydellisiä asukkaita. Kysymyksiä? Krista? Nyt mä en oikein ymmärtänyt. Ai mitä osaa? Mä olen kiertänyt joka puolella Suomea ja maailmaa, ja missään ei ole niin hyvä olla kuin täällä. Ikaalinen on aito ja ihana paikka, ja siksi toiseksi ei tänne mitkään robotit sovi. Tämä on aina ollut luomukaupunki. Onhan täällä Ikaalisten luomukin. Ja sitä paitsi, jos kaikki oikeatkin ihmiset haluavat tänne, miksi meidän pitäisi niitä tekemällä tehdä? Ja kahvia.